vai siihen piti olla siihen? Olisiko se ollut 26, jos mä oikein muistan. Se olisi pyörii tuon mutteri nyt siihen. Niin, pitäisikö sitä pitää tosta kiinni ja tiukata niitä? Niin. En mä tiedä auttaako tuo mitään. Kyllä se kuitenkin niin tiukkaantuu. No se on ainakin hyvä merkki. Kuinka paljon sitä pitää vetää? No en mä tiedä, kokeillaan. Pitää kuivata tää nyt ensin ja sit tehdään silleen, että minä laitan hydraulipumpun päälle ja Vuotaa! näytähän! Tulee tästä. Joo, okei. Joo, otas ihan sekunti. Joo niin. Merkkaat se kohan jotenkin? No voidaan hitsata se tässä paikalla ollessakin. Joo niin. Vielä vähän lähemmäksi sun piilistä. Puskaa? Niin. No joo. Ei se mitään, jos se piilis ottaa vähän itseensä. No se ottaa kyllä. Lasketaan se tohon ja sitten laitetaan vielä toisen liiton tuosta rinnan ympäri ja nostetaan sitä vähän ylös. Tehdään sille.
Otetaan vielä ylös, minä laitan vielä tänne talopuoleiseen päätyyn lisää tavaraa. Selvä. Niin, minä katsoin kanssa, että se on aika lähellä. Se pitää varmaan vaan sun kipata sitä tälleen viikeillä vaan tuota etureunaa ylöspäin, niin sit saadaan vähän alaspäin. Okei. Paljon sitä voi nyt ottaa alaspäin? Paljon voi laittaa alaspäin ennen kuin se ottaa kiinni siihen? 5 senttiä. No okei. No ei paljon. Jaha, tuli ongelmia. Jaha. Mitäs se tarkoittaa? Tarkoittaa varmaan sitä, kun tähän liikkuu täällä pohjalla, niin ei hyvä. Joo. Kyllä myös se postikin saadaan paikalle. Tää on just tää, kun rupee niinku, no sit tehdään vaan se ja tää, niin sit se on siinä. Tää pitää vaan tiukata tosta. Joo. No se on se talli auki, siellä on jakari sun muuta siellä. Mie katsoin, jos minulla on riittävät vehkeet tässäkin. Niin. Joo. Tää yksi liina on sit vielä kiinni täällä. Okei. Et vähän taaksepäin silleen varovasti ennen kuin nostelet. No en mie nyt nostele ollenkaan, mie yritän vaan tästä ajamalla saattaa pois. Puolelta ottamaan tää liina pois, kun meillä on Joo. pöytä.
Lähden vielä. Se on siitä välissä vielä. Joo, selvä. Toinen. Aika hyvin. Aika helvetin lähellä. Se alkaa olemaan hyvin lähellä kuule siitä. Vai mitä mieltä olet? Joo. Vähän pitäisi olla kallallaan tänne päin ja vähän pitäisi olla kallallaan sinne rilliin päin. Silleen me sitten koitin laittaa. Joo, niin se on just. Pitää. Muovikierteistä puhe on. No niin just. Aivan. Naurettavaa. Tehdään silleen. Laitetaan sitä pikaliimaa sinne. Sitten otetaan tuolta sellainen metalliluisake, mikä laitetaan tähän näistä päälle. Jaha. Ja sitten kun se laitetaan se panta tästä kiinni, niin se Luisake sitten estää vähän, että ei pääse nousemaan. No joo. Ehkä se jotain auttaa. Patentti. Voi rähmän vältsikkäsäntä. Oi. Nyt tää on siis semmonen juttu, että tää tulee vähän tähän väliin tää nyt tää. Se kalikka väistä, se pitäisi olla sen verran löysellä. Ai jaa. Aina se. No pitää jollain vähän sit kääntää sitä. Jos tää niin löysällä kertaa on. No se pitäisi olla. Bljet, suka itinaavi. Oi. No niin. Ai, älä. Ajattelee ihan jumi oma reaktori. Tää pitää nyt vähän löysätä, että saa tuon takas tuohon päälle. Nips. No niin. Nyt. No niin, sitten kohtalon hetki vai? No niin. Vauda. Eikö se ole hyvä patentti? Joo, me en tiedä kuinka pitkään tää kestää, mutta No jos se arvonöyli häviää, niin sitten oli siinä. se on, oi vittu! Se sit tuolla kävi. Jotenkin jumii. Se on vissiin niin tiukalla tuo panta, että se kato. No hands. Okei, no ei se mitään. No niin, kiitoksia avusta. Joo, kiitoksia itsellenne vaan ja